teoksen nimethän on Ajasta 1 ja Ajasta 2. Ja näissähän on tämmöinen ajallinen siirtymä, pieni liike. Taiteen tekijänä mua innostaa tietysti tollaset tarinat ja visuaaliset ilmiöt ja sattuman oikut, että se aihe voi olla niin kuin ihan mitä tahansa, että sen ei tarvitse olla mitenkään korkeaa, että se voi olla niin kuin ihan hetken havainto jossain tuosta oksan liike, josta voisi avautua isoja maailmoja, että tavallaan niitä aiheita ei tarvitse etsiä mistään etsimällä jostain ihmeellisistä paikoista, että ne tulee ihan omaa elämää elämällä. Siinähän on ajatus sellainen, että siinä etsittiin taiteilijaa, kuka tekee kivestä, että nimenomaan halusi kiviteoksen siihen. Lähtökohtanahan siinä oli se niin kuin tämän alueen historia. Siitä ajatuksesta mä siinä ikään kuin lähdin, että se kivikausi oli se siinä mukana, paitsi materiaalinen, niin tuollaisen ajatuksella, joka sitten töiden muodossa näyttäytyy sillä, että ne on niin kuin luonnon kiviä, jota mä oon vain vähän muokannut. Siinähän oli alustavat suunnitelmat, että siihen tehdään tämmöinen kivinen, tai itse asiassa betonikivistä, niin sanotusta kivistä, koska betoniahan se on näin kivimiehenä pakko mainita, niin tämmöinen ympyrä. Sitten mä ajattelin, että mä käytän sen, niin kuin sen alkuperäisen suunnitelman, koska se ympyrä oli siinä, että mä teen vaan nämä mun lisäykset siihen, että koska se oli sinänsä jo hieno alusta tälle mun ajatukselle. Marras-joulukuun vaihteessa varmaan niin kuin tämä niin kuin varmistui, että minut tämä valitaan tekemään, ja sitten oliko se nyt sitten tammikuun loppuun mennessä, kun luonnoksen sinne jätiin ja sitten käytiin se läpi ja hyväksyttiin. Tämä oli niin kuin sillain kiinnostava haaste, että tässä oli melko pieni budjetti ja sitten todella nopea aikataulu, mutta että sehän mä ajattelin, että mä kääntän sen voitoksi ja mielestäni olen onnistunut. Niin se oli se ensimmäinen tapaaminen. Kävin esittelemässä itseni ja sitten siinä alustavia niin kuin ajatuksia siitä, että mitä mä tästä tehtävän annosta ajattelee ja mitä se voisi olla. Sitten seuraava olikin sitten jo se, tavallaan tämän perusteella minut valittiin, ja sitten seuraava kohtaaminen olikin jo se, kun mä esittelin tämän mun teosidean, joka sitten siinä kokouksessa hyväksyttiin. Ja julkisen tilan materiaalivalinnasta, että mun ei tarvinnut tässä yhteydessä sitä nyt erikseen sillä lailla miettiä, että koska kivihän on nyt kestävä materiaali, että sehän on nyt tuolla vuosimiljoonia ja näin edelleen tuolla luonnossa kestänyt, niin kyllä se kestää tästä eteenpäinkin jonkin aikaa. Kun tekee julkiseen tuommoiseen niin kuin ympäristöön ja pysyvää teosta, niin tavallaan se taiteellinen prosessihan on tietysti samankaltainen, mutta sitten tietysti mitä nyt tulee mieleen, niin tietysti mittakaavahan on vähän erilainen ja sehän on sikäli erilainen prosessi, että yleensähän toi on melko yksinäistä toi tekeminen, niin sitten tämmöisen julkisen teoksen kyseessä ollessa tietysti joutuu vähän enemmän toimimaan ja kokoustamaan erilaisten ihmisten ja ryhmien kanssa. Tähän työryhmään kuuluu kulttuuripuolen tyyppejä ja sen lisäksi niin kuin siellä kunnallistekniikka ja puutarha ja mitä kaikkea, että se on tämmöinen. Siinä on edustajia ja tämä niin kunnan arkkitehti ja taidetyöryhmä, sitten heillä on vielä taiteilijan asiantuntija, joka on siinä, niin taiteilija heidän välissä, että tämä on ollut helppoa tämä näiden asioiden ilmaiseminen, ja, tai se kai on tärkeää, että löytyy sellainen niin kuin yhteinen sävel.